Moikka! Mä oon Oona Kuoppa ja esittelen teille TechBoost-projektin satelliitin paikannustarkkuuden parantamisesta. Satelliittien määrä kasvaa jatkuvasti. Tarkan sijainnin määritys on tärkeä muun muassa navigoinnin ja törmäysten välttämisen kannalta. Projektin tavoitteena oli parantaa satelliitin paikannustarkkuutta satelliitin raakaan sensoridataan verrattuna. Perinteisesti tätä tehdään esimerkiksi laajennetun kalmansuotimen avulla, ja tätä niin kutsuttua EKF:ää käytettiin myös tässä projektissa. Näin saadaan yhdistettyä sensoridata ja satelliitin dynamiikan mallinnus. Projektia varten kehitettiin algoritmi, joka yhdistää koneoppimismallin EKF:ään. Koneoppimismalli koulutettiin korjaamaan dynaamisen mallin ennustusta ja malliksi valikoitui satunnaismetsäregressio. Kehitetyn menetelmän tarkkuutta verrattiin sensoridataan, eli GNSS-datan tarkkuuteen sekä EKF:n tarkkuuteen ilman koneoppimismallia. Suurin haaste oli ground truthin eli todellisen sijainnin määrittäminen, sillä oikeasta satelliitista sitä ei voitu saada täysin luotettavasti. Ratkaisuna todellinen sijaintidata simuloitiin NASAn kehittämällä GMAT-ohjelmistolla, joka mahdollisti kehitetyn algoritmin validoinnin. Toinen haaste oli satelliittidynamiikan mallinnus. Mitä tarkemmin dynamiikkaa mallintaa, sitä monimutkaisemmaksi laskenta muuttuu. Tässä projektissa pidettiin dynamiikan mallinnus suhteellisen yksinkertaisena ja hyödynnettiin koneoppimista kompensoimaan yksinkertaistuksia. Tulokset oli lupaavia. Keskimääräinen paikannusvirhe saatiin laskettua 16 metristä noin 4 metriin, eli tarkkuus parani nelinkertaisesti sensoritaan verrattuna. Tämä osoittaa, että yhdistämällä EKF:n ja koneoppimisen voidaan saavuttaa merkittäviä parannuksia satelliitin paikannuksessa.